Keskelle löytyy parkkeja, että tämä on ketään. Pari viestä eteenpäin saattelemaan kaksi. Kivimäki. Kivimäki lyö erittäin rohkean lyönnin tässä tilanteessa, nimittäin lyö kakkosluukkuun. Teo Parviainen tuo tilanteeksi 0-2. Kivimäki kiertää kentän ja tekee kunnarin tilannetta kumailan varteen. Numerolla 3 Tania Kurikka. Kurikka pudotetaan etenemään. Ykkös kolmos tilanne lyömään 4 Riikka Kadepinen. Aikalla 5 Emmi Salokka Satokangas. Tilanne taululla 0-4. Satokangas itse kakkoselle, kun lyönti paikalle 6 Marika Rummo.